tosiaan, niin kuin tämä esityksen otsikkokin oli, niin meillä ei ole hierarkiaa eikä organisaatiokaaviota. Meillä on hyvin vähän nimettyjä esimiehiä, ja me ei haluta tehdä turhaa budjetointia tai turhaa raportointia. Eli totta kai meillä esimerkiksi nyt talousosasto tekee omia raportteja siitä, mihin firman talous on menossa, mutta esimerkiksi sellaista, että joutuisi raportoimaan omista tekemisistään jotenkin formaalisti, niin ei ole kyllä meidän talossa kellään. Mutta mitä se sitten tarkoittaa se flätti hierarkia ihan käytännön tasolla? No se tarkoittaa sitä, että nämä meidän asiantuntijat, meidän työnteon tapa on sellainen, että jotta me pystytään tekemään asiakkaille just sitä, mitä ne tarvitsee, niin meidän ihmiset työskentelee siellä asiakkaan luona paikan päällä. Ja kun on kysymys tämmöistä vastuullisista ihmisistä ja oman alansa huippuasiantuntijoista, niin he pystyvät työskentelemään niin kuin tämmöisissä itseohjautuvissa tiimeissä. Eli siellä ei ole minkäänlaista hierarkiaa, ei ole tämmöisessä niin kuin virallisessa team lead-roolissa ketään. Tämä ei tietysti niin kuin aivan sillä lailla simppeli asia, että kyllä ei ihmisiä ei voi niin kuin pistää vaan jonnekin ja sanoa, että tehkää järkeviä asioita ja sitten ne vaan tekee, ei se niin mene. Mutta se menee niin, että kun ollaan sen asiakkaan iholla työskennellään ja ne työn prioriteetit ja tavoitteet muodostetaan sinne yhdessä asiakkaan kanssa, niin silloin ne prioriteetit ja tavoitteet ohjaa sitä tekemistä järkevään suuntaan, kunhan on käytössä sellaiset työnteon menetelmät, mitkä sitä tukee. Sitten toki vaikka ei ole niin kuin virallista hierarkiaa, mutta kyllä tuolla kirjallisuudessakin puhutaan sitten luontaisista hierarkioista. Eli kun se meidän organisaatio on sellainen, että siellä arvostetaan syvästi sitä semmoista asiantuntijuutta, niin kyllä siellä sitten, kun on kokeneita ja osaavia tekijöitä siellä tiimeissä, niin kyllä heitä myös kuunnellaan ja heidän näkemystä arvostetaan. Sitten kun tosiaan sanoinkin jo siitä, että ihmisiä voi vaan laittaa johonkin, että tehkää ja sitten tekee järkeviä asioita, eihän se näin mene, niin mä uskon myös tämmöiseen niin kuin tarkoituksenmukaiseen johtamiseen. Että kaikkia ihmisiä ei todellakaan johdeta täsmälleen samoin ja mihinkään periaatteeseen ei kannata hirttäytyä. Ja meilläkin on sitten esimerkiksi, että jos ajattelee, että meillähän ei tietenkään, meitä on 350 ihmistä, meillä on noin 60 tyyppiä meillä toimistolla töissä eri tehtävissä, niin siellähän taas ei ole niin selkeästi mitään tämmöisiä yhdessä asiakkaan kanssa tehtyjä tavoitteita, jolloin ne tiimit toimii sitten mikä tarkoituksenmukaista missäkin on. Joissain voi olla joku tämmöinen team lead-rooli tai jotain muuta. Miksi me uskotaan tähän, että hierarkiattomuus on hyvä asia, niin kun ei ole tämmöisiä nimettyjä titteleitä ja tämmöisiä niin kuin fixed positions tai organisaatiokaaviota, niin silloin siinä säilyy semmoinen tietty liikkuvuus ja muutosvalmius. Koko ajan eletään muutoksessa. Kyllä kaikki varmaan tietää, työelämässä on sen verran ollut, että tietää, että kyllähän siellä niin kuin ihmisillä on ajan mittaan vähän vaihtelee se, että millainen drive siihen hommaan milloinkin on. Ja sitten jos syystä tai toisesta jollain sitä ei ole, niin se voi lamaannuttaa sen toiminnan siinä ympärilläkin. Eli me uskotaan enemmän siihen, että on erilaisia rooleja, mitkä vaihtelee sitten eri tilanteissa. Ja niin kuin tuossa ehkä jo onnistuukin alleviivaamaan, niin se, että ei ole hierarkia, niin se ei tarkoita, että ihmiset vaan jotenkin olisi ja tekisivät. Kyllä, kyllä johtamista meillä tapahtuu.